Morjesta! Valmistamme täällä Tampereen Sadankulmassa Aisapoika-merkkisiä peräkärryjä. Sen lisäksi korjaamme ja huollamme ja vuokraamme kärryjä. Tänään meillä on tyypillinen esimerkki noin 20 vuotta vanha peräkärry, joka on maannut asiakkaan pihassa ja käytetty satunnaisesti. Kärryn luonteeseen kuuluu se, että se on jarruton ja sitä ei tarvitse katsastaa ja se on suuri riski, että sen kunto saattaa rapistua ajan saatossa ja olla jopa vaarallinen käyttää. Asiakas on ilmoittanut, että valot toimivat satunnaisesti, pohjavaneri hiukan repsottaa ja on irti sekä kuomu irvistelee reunoista. Nämä ovat hyvin tyypillisiä vikoja vanhoille kärryille. Lisäksi suosittelemme laakereiden ja renkaiden kunnon tarkastusta. Nyt otammekin kärryn sisään ja rupeamme tutkimaan vikoja ja laitamme kärryn kuntoon. Asiakkaan kärry on nyt korjattu. Pohjalevy on kiinnitetty takaisin paikalleen, tiivisteet on vaihdettu kuomuun, kärryn valot on laitettu kuntoon ja pistoke vaihdettu. Sen lisäksi vaihdoimme myös laakerit. Kärry on nyt luovutusvalmis. Aisapoikiin voit luottaa kaikissa kärryasioissa.